ensimmäistä kertaa Suomessa. Neljä, 3, 2, 1 ja alkaa! Aika hyvältä näyttää, aika hyvältä näyttää. Alex, you're slow. Alex, you're the fastest man in Estonia. What's going on? You're gonna lose! Go! Go, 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 go! Ja yleensä voi kannattaa tunnelma tiivistyy, niin näyttää, että se on ainakin Kirillä aika hyvällä mallilla. Kyllä, Aleksilaikin hyvällä mallilla. Ja taitaa olla George hienoa mallilla. Täällä on 6 erilaista osteria. Minulle on osteri kuin viini. Ja jos viinimaku tulee Tervaasta, ehkä alueelta, missä viiniryhmällä kasvaa, sitten osterimaku tulee Meruaalta. Ehkä jokaisessa Lahdessa on osterin maku erilainen. Ja jos Euroopassa osteri kasvaa 3–3,5 vuotta, sitten osterin loppumaku tulee viimeinen 6 kuukautta sieltä Lahdessa, missä osteri kasvaa. Ihan helposti kesä 14 osterit. Käytä 12 osterit. 2 osterit on varaosterit. Jos 1 osterit menee huonosti tai avatuu, ei ole teidän pyynnin mukaan. Menee rikki tai liikaa leikattu, voi käydä helposti toinen osteri. Ja laita ne 2 osterit vähän sivuna. Hands in the air, laskel 5, 4, 3, 2, 1, go! 5, 4, 3, 2, 1, go! Tarjottaminen ja samoin Laura. Hyvin on tasasta. Tästä tulee tiukka kisa. Juuri näin annetaan siellä taustan joukot hurraa huutoja, aplodeja kuinka kiihtyy. Aika muista meininki, mutta kovin on tasasta. Nyt on kyllä tuomaristolla entistä tärkeämpi osa, kun aika näyttää olevan aika lailla tasainen kaikilla kilpailijoilla. Mutta hyvältä näyttää ja aika mainiota vauhtiahan nuo näyttää menemään. Ihan heti miten tässä niin moni muukin asia ratkaisee, kun maitoa avaamme nopeus. Ja nyt näyttää jälleen. Valeria on yksi Finlandia kaviarin perustajista ja myös Osterfestitoverien äiti. Valeria kertoo hauska juttu. Hän avasi nimittäin ravintolan poikansa Kirkin kanssa 10 vuotta sitten ja pyysi itse asiassa Juhania kerran näyttämään, miten ostereita avataan, ja kyseessä on tietysti Juhan Schlag. Kun asiakkaat sitten saapuivat ravintolaan, piti heidän odottaa itse asiassa melko kauan ennen kuin Valeria sai avattua heille ainuttakaan osteria. Asiakkaat jopa pyysivät anteeksi, kun halusivat niitä lisää, koska näkyvät, että Valerialla on pikkasen tuskan ikikasvoilla. No, tämän pienen startin jälkeen Valeria on kyllä avannut tuhansia ostereita ilmansa suurempiakin puhuja. Mutta yhtä hyvä. Toinen kisaaja Kristiina Edelman ja Tutkutarin kala. 4, 3, 2, 1, go! Hienoa tuotteetua lopputulosta. Näin Kristiina on kyllä tiukkaa tekee ja yleisö hurratkaa täällä taustalla. 10 on auki. Kristiina, miten siellä Valerialla yhtä lailla hienolta näyttää 2, 4, 6, 8, 9 menee sieltä 11 Kristiinalle juuri aukaisesti ja nyt 12 lähtee avautumaan. Samoin Valerialla loistava tahti, siellä lähtee toiseksi viimeinen auki Valeriallakin, että kautuaan tiintiä, nyt Kilitiellä lähti siitä saamaan Kristiinalla.
ostereita pöydälle järjestämässä todelliset mestarit, maailmanmestari Antti Lepik ja Euroopan mestari Juha Schwab. Mitä tuleman pitää, nyt annankin viestikapulan Kivinille ja hän kertoo sitten tarkemmin, mitä tässä oikein tulee tapahtua. Tässä on tosiaan tällä hetkellä Suomen 2 nopeinta avaajaa, ehkä 1 maailman nopein avaaja. Johan on ollut nuoruudessa paljon nopeampi. Tosiaan tässä nyt avataan hyvin erilaisia ostareita kuin avattiin noissa aikaisemmissa enemmän harrastelijakierroksessa. Siinä kyseessä oli Finleclair-ostarit, joka avataan todellakin ei paitsi eri tyylillä, mutta kuten tässä, jos Antti tai Johan näyttää, niin myös eri veitsellä. Kyseessä on kaksipäinen veitsi, jolla on molemmilla oma toimintansa. Leikataan osteri auki ja toisella tylsämällä puolella leikataan sitten osterin liha irti kuoresta. Poiketen aikaisemmasta kisasta, mistä avattiin vain 12 osteria. Tällä hetkellä avataan 30, mikä on se fyysisesti paljon rankempaa. 3, 2, 1, avaa! Pakko tunnustaa, että Antti on vienyt lähes jokaisen, ellei jopa jokaisen kisan. Joten Johannilla on nyt paljon näytettävää ja hän muuten Antilla ei ole kuin menetettävää kunniansa. Onko linjat suorat? Ja se oli siinä kyllä! Niin nopeasti, että kello pystyy kädessä. Johannilla on vielä mahdollisuus, sillä aika ei ole kaikki kaikessa. Lasketaan myös virheet. Tietysti Anttia vastaan on hyvin vaikea taistella, mutta Johan taistelee loppuun asti. Pari osteri vielä sammutetaan! Ja siinä on Suomen nopeimmat ja parhaimman avatut osterit. Kyllä! Kiitos herroille! Me on lähdetty kehittämään sellainen kutettu mantelipohja, jota me käytetään katusta ja sitä on tänään paljon. Täytteenä on vimeä ja sitten on myös nuorenjuustoa ja perunaa. Täällä on tuoretta kukkia, kaviaaria ja kaikki meidän saatavia pyytäjiä. Käykää maistamassa kaikki sitä ja siellä on myös suklaata tarjolla. Eli valkosuklaata, missä on kaviaaria sisällä ja vimeä. Kiitos paljon minulta puolesta, että tulin tänne. Se oli meille tosi iso saavutus. Tuntuu tässä ja nautiskelin tilanteesta. Ja me teemme kaikki. Teillä on teille tosi hauska, tosi maukasta. Että idea tuli järjestelmään. Mestari sen takia, että saada ihmiset enemmän tutustumaan ostereihin ja saada niitä syömään enemmän. Joka maassa on järjestetty tämmöisiä festareita, mutta meillä ei ole vielä. Ja mä toivon, että tästä tulee monivuotinen ja traditio ja ihmiset saa enemmän ostereita ja jo enemmän hyvää viiniä, mikä meillä on asiantuntijat ja kaiken taas kertovat. Kyllä vaan tuossa äsken suklaatäytyä esittelin ihanan uniikin tälle juhlapäivälle suunniteltu kahvun. Ja eiköhän me kutsuta hermoinen kahvu tänne juhlasaliin synttärilaulun saattelemaan. Nyt meillä on ilo ja kunnia nauttia saksofoni-kvartetti Litore Quartetin esityksestä. Litore Quartet, stage is yours. finaalisia, jotka ovat kaivanneet ja avanneet tiensä osteleiden avausfinaalissa. Juha Schwab tässä vieressä julkistaa nämä 3 jatkoa.
finaaliin pääsystä ja samalla myöskin Juha kertoo sitten vähän säännöistä, koska me jatkamme tästä suoraan sitten varsinaiseen finaaliin. Juha, ole hyvä. Kiitos paljon. Tänä iltana olen nähnyt monta tyylin arvosterit. Jokuilla on oma tyyli, oma säännöt ja tommoinen. Mutta nyt on 3 paras. Mä aloittaisin 3. paikka on 2.27 loppuaika. Kuka se on? Se voi olla Matsin. Toka paikka on 2.07. Pikkusen nopeampi. Se nimi on tämmönen nuorimies Aleksi. On 1.56. 1.56 on hirveän nopea. Kaunis avattu. Metrit ei yhtä roskat päälle. Irti, pohja irti. Nimi on Arvita, se on tämmönen epäkohtelias poika. Missä se Kiril on? Kiril! Sire! 5, 4, 3, 2, go! Kyllä vai hurrata saa yleensä saa kannustaa ja hurrata tämmöinen Aleksin, joka paikka siellä on Aleksillakin 4. Ja näin se kello kilahti ja heti perään myöskin Aleksiin kello kilahti ja nyt vielä kannustetaan Matsin huippusuoritukseen sieltä enää puuttuu muutama hassu vauhtia piisaa. Ja 5. sijalle ylsi tänään täällä Osterfest 2024 Ostereiden avaamiskilpailussa Kristiina. Juuri näin, isot aplodit Kristiinalle. 4. tässä kisassa itsensä vei Joe. 3. tämän vuoden Ostereiden avauskilpailuun Mittelössä. Sinne selvisi Maxim. 2. sijan vielä tänä vuonna Kiril. Osterfest 2024. Ostereiden avauskilpailun mestari. Ja mestaruuden vie Alex. Onneksi olkoon! Kristiina, onneksi olkoon. Meillä on täällä Joe. Onneksi olkoon. Meillä on täällä Maxim. Onneksi olkoon. Meillä on tuolla Kiril. Onneksi olkoon. Ja voittajaksi siis selviytyi Alex. Ja tuolta Hausko Heljotin upean Helmi Korussa. Ja nyt saadaan koko porukka vielä ryhmäkuvaa. Tänä päivänä oikeastaan kävin tietää pienellä teknisellä Suomessa. Eikä voi seuraava 200 starttaa pienen kertaan kuluttua. Palataan siis parin minuutin päästä.
Andy ja Ossie ja näin. Joo, jos vaan. Autan itse vai ihmisen? Joo. Et saa kohtaa tätä tomattia. Ootko mukana tässä videolla? Joo, mä oon Valerian poika. Mitä? Mä oon Valerian poika. No, otetaan. Saa aina päästä sen kokemus. Sitten mä vien ne kevyelle illalliselle. Onhan se siis Mitä pitää? on. Eikö se hyvä? Mutta tärkeää on se, ja se kilpailu, mitä on tehty nyt, on semmoinen Ranskan tyyli, että nielattaa niitä osteria, kuka on nopein, kuka syö ensimmäinen kaikki 6 osteria, ja suu on tyhjä, tämä on voittaja. Aika alkaa nyt! Ja sieltä lähti heti Vitali pitää joku kolmatta. Ja Timolla käy hyvä tahti. Nyt on vielä tiukka paikka. Sen verran on vielä tasasta, että täytyy olla ihmetellä, kuka tässä menee. Siellä on 3 syöty. Onko viimeinen menossa? Onko viimeinen menossa? Onko viimeinen menossa? Onko viimeinen menossa? Ja näin! 3, 2, 1. Ja antaa mennä! Ja sehän lähti. Siellä on Niina menee toinen. Janela menee 3. Marianne otti champagne ja sekin on oikea ratkaisu. Aivan loistavaa ja kämmentä pöytään siellä oli niin selvästi vetäisin voiton tällä kertaa. Onko kisaajan valmiina? 6 osteria ja aika alkaa nyt! Ja antaa mennä! Sieltä lähti, nyt on kyllä tiukkaa, nyt on tasasta ja tiukkaa, tasasta ja tiukkaa, tasasta ja tiukkaa, tasasta ja tiukkaa. Ai ja nyt on vetää voiton! Saatte kyllä jokainen olla ylpeä. Itse asiassa teidän aikamoinen meininki. Mä tiedän, että täällä moni ei olisi tohon tahtiin niitä nautiskellut. Toki tilaisuus on vielä yrittää, koska niitä, niin kuin mainitsin, niin saa tuolta Oscarin maarista 6 kappaletta 20. Se ei ole paikalla. Ei ole paikalla, joo. Mutta sitten oli kesäloman Mutta onko tämä irti tai onko se vakuumi? Okei. Joo. No kuitenkin niin meillä on semmoisen pienen... Siellä olet kirjoittamassa itsestäsi ja vaikka koko seurueesta on voittanut. Kolme, 2, 1 ja alkaa! Ja sieltä ammattilaiset antoivat ohjeita, miten kannattaa toimia. Nyt siellä on Kreetalla on ensimmäinen auki ja Kreetalta lähti toinen jäihin. Nikitalla on 3. Vitalilla on jo. Sieltä lähtee ja vie 11 noin. Otettiin sieltä Panamosteri mahtavaa. Ja nyt murrataan vielä Timolle, että saadaan se viimeinen kymmentä rauhassa auki. Hyvä Timo. To the real question of the evening. Lady, please step forward. Always ladies first, you know. How happy you are with your oysters? You're fine. You're fine. Okay. Your time was 1:11, and you had the ending point of 191. That means you're very great
very successful fourth in this competition. Congratulations.